Terveisiä meidän maalta ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Nyt on perjantai 10. päivä huhtikuuta ja upea päivä. Ollaan tässä tekemässä lähtöä Tampereelle ja kohteena siellä Pirkkahalli ja Hot Rod & Rock Show. Meidän auto on menossa sinne myöskin näytille, niin kohta käynnistellään Fordia. Lähdetään kohti Tamperetta, mutta sitä ennen pikkusen vielä tässä pakkailua ja valmistelua. Eli tämän auton kanssa ollaan lähdössä liikenteeseen. Jos olet katsonut mun aikaisempia autoaiheisia videoita, niin tällä me oltiin silloin siellä Jyväskylän näyttelyssä joulukuussa ja viime kesänä Minkiössä. Eli Ford Roadster 32 ja mun varjo tulee nyt tuohon kivasti. No, tätä ehtii sitten ihailemaan paremmissa tiloissa myöhemmin. Täällä on sitten, haluatko esitellä, täällä on direktööri itse. Joo, tuossa on tommonen auton esittelytaulu, mikä tuli vähän silleen puolikseen extemporeen tehtyä. Iteltä tuli nämä tyhmät ideat ja sitten tuossa yksi pinstriperi sen niin kun sitten maalaston tekstit, että siellä on Finline Design. Muistaakseni toi Kirsi voi sen laittaa sitten tonne videon kuvaukseen se oikein. Niitä tekijä. Niin. Joo. Et jos joku haluaa käydä sen muita töitä katsomassa vaikka Instagramissa. Niin. Kyllä. Mut mun mielestä tosi hauska, hienoa tekstiä. Ohutta. Hienosti tekstattu. Itsekin haluaisin opetella tuota tekstausta, niin tää on kyllä hienoa jälkeä. Siitä nyt näkyy sitten kaikki olennainen tieto tästä autosta. Pitäähän sitä aina yksi pääkallo olla. Pääkallo sattuu olemaan täällä. Niin. Tuleeko nämä rekvisiitat myös mukaan? Mahdollisesti. Sitten ehkä joku tämmönen. Ja näitä saattaa. Ehkä tämmönen voisi. Millä sä ajattelit kuljettaa nämä kaikki sinne, kun meillä on noi tavaratkin. Niin meillä on hovikuski. Meillä on hovikuski tulossa. Eli siis, häntä ei varmaan haittaa, jos minä mainostan tämä katontekijä liikkuva verhoomo. Ja sisustan, tai siis ton penkin. Niin, penkin myöskin. Aivan. Verhoilut tehnyt semmonen kuin liikkuva verhoomo. Jos Hot Rod & Rock Show ei ole sulle tuttu tapahtuma, niin siis se järjestetään tälle joka vuosi näihin aikoihin Tampereen Pirkkahallissa. Ja ainakin tänä vuonna se on semmoinen kaksipäiväinen tapahtuma, että lauantaina ja sunnuntaina on näyttely auki. Ja me lähdetään nyt ajelemaan sinne hallille ja tosiaan viedään oma auto sinne näyttelyyn. Ilari laittaa sinne pystyyn sen oman osionsa ja sitten meillä on pariksi yöksi varattuna hotellit siinä Tampereen keskustassa. On vielä vähän epäselvää, että mistä hotellista, mutta se selvii sitten illan mittaan, niin lähdetään reissuun.
Koitetaan laittaa meidän biiliä sitten esittelykuntoon. Täällä ihmeteltiin, että tultiinko me nyt ajamalla tänne, mutta totta kai, mites muutenkaan. Täällä kokeillaan ilman kattoa nyt, mutta mihin päädytään. Nyt mä näen, miten se katto otetaan pois, koska en mä oo tätäkään nähnyt. Nyt menee ekana kanssa. Jahas. Sitten kolmonen. No. Tämä on 5 metriä. Jaha. Se oli vielä kiinni tuolta. Näytäs millainen se on. Tämmönen. Siellä on tämmöiset metalliset häkyrät ja niille sitten kiinni. No se yksi sieltä vielä. Tää välikko on nyt. Tää ulkopuolelle tää kanne. Täällä on. Mikäs tää nyt on? Laittaa sitten. Tää pitää tehdä. Kyllä se pitää ottaa kokonaan pois, jos se ottaa. Onko se vähän paljon? Niin. Täällä ei ole tällä liikkeellä taas. Tää linja tässä olisi hyvä. On. Pienempi puolesta. Katto ei saa sitten kuvia. Niin ei saa. Tuossa on hieno toi Ford-teksti tossa. Joo. Rupaisko se kohta riittää? Ainakin mulle rupee. Täällä on nyt kai 108 tulee kohta. Rekvisiitat haettu paikalle ja kohta rupes olemaan niinku valaamista. Ja täällä todisteet siitä, että me ollaan tultu ajaen tänne. Päädyttiin laittaa nyt katto tohon maahan esille, niin siinä voi sitä ihailla, että edellisessä näyttelyssä meillä oli katto päällä, niin nyt mennään ilman, niin näkyy noi auton linjat sitten paremmin. Pikkuhiljaa näyttely rakentuu. Täällä hallissa on amerikkalaiset ja muissa halleissa ilmeisesti jotain muuta. Ei olla käyty vielä katsomassa. Huomenna sitten.
Kello on 8 ja alan olla aika valmis siirtyä hotellille. Varmaan haetaan jotain syötävää ja sitten huilii. Five hours later. Täällä asetellaan vielä turvavöitä. Ollaanko me nyt valmis? Aika pitkälti. Aika pitkälti. Pistetäänkö nää johonkin? Nyt takaluukku kiinni ja menoksi. Saavuttiin tässä hotelliin ja Ilari meni pesemään käsiä ja semmoista. Soitettiin respaan ja saadaan uusi huone. Ei jaksaisi enää yhtään. No niin, nyt ollaan pari kerrosta ylempänä ja ei tätä kenkiä pois ennen kuin ollaan testattu. Joo. Okei. Hyväksytään. Päästiinkin nyt radan puolelle. Siis sanoinko mä jo, että me ollaan Scandic postitalolla, niin tää on tässä ihan radan tuntumassa. Tämmönen ihan perus, ei taida olla ammetta täälläkään, ei oo suihku. No. Aika identtinen sen Niin on. Tilannehan on nyt sellainen, että me ollaan tossa nyt koomailtu varmaan, mitähän me ollaan tässä oltu joku tunnin verran ja kerätty voimia. Kello on nyt 11:15 ja siis mehän ei ole tänään syöty muuta kuin aamulla kaurapuuroa ja yhdet semmoset thai-kuutiot, pakaste. Valmis ateriat sitten tuolla hallilla niin kuului tohon pakettiin kahvi ja gluteeniton sämpylä siellä kahvilassa, niin pakko lähteä varmaan nyt metsästään ruokaa vielä tuolta kaupungilta. Onneksi on perjantai-ilta, niin varmaan vieraillaan tuossa meidän vanhassa pakkaripizzeriassa Mardinissa Tammelantoren kulmalla. Pitäisi kyllä mennä jo nukkumaan, mutta ei siitäkään hyvä heilu, että jos ei nyt syö mitään. Että lähdetään hakemaan ruokaa ja sitten suihkuun ja nukkumaan. Täältä pääsee suoraan asemalle. Otetaankin odottamaton reitti ja mennään aseman kautta. Joo. Oi, siellä on hei tommonen oikea juna. Mun lapsuuden juna. Sininen juna, kato. Täällä sitä vaan ollaan Stacella keskellä yötä. Tulas nyt se tunneli. Just mä olin täällä pari viikkoa sitten ja nyt taas. Sä vois melkein luulla, että asuu Tampereella. Tuolla näkyy meidän tän yön koti ja täällä näkyy meidän vanha koti. Täällä sitä on tullut asusteltua, kunnes tuli hermoromahdus ja muutettiin Hämeenlinnaan.
Siitä ehkä joskus toisten lisää. Toi aseman seutu On siinä. on siinä. Täällä on edelleen aika lailla samat liikkeetkin kuin silloin 12 vuotta sitten, kun täältä lähettiin. 12 vuotta tulee kohta. Toi aseman kulma on, kulmat on muuttunut, siinä on tullut sitä tunnelia ja muuta, mutta tällä näyttää kyllä aivan samalta. Kai meidän pizzapaikkakin on vielä hengissä. Siinähän se näyttäisi olevan. Mardin pitkästä aikaa. Onks meidän suosikkipizza vielä listalla? Niin ajattelin, että me laitetaan autoon ja sä voit vaikka lukea sen. Joo. Mutta Kokeillaan, päästäänkö me vielä sisäänkin täältä samasta ovesta. Ja voi kuulkaa, mä oon haaveillut koko päivä, että mä saan sukkikset pois jalasta. Ihan kohta. Haloo. Mä en jaksa enää askeltakaan. en mä oikein tiedä pääsemästä. No, Tässä lukee niin. täällä vähän tämmöstä käytävää estetiikkaa. Hämmentävää. Mä totuin, että me oltiin toisella puolella. Se 3 minuuttia, mitä me oltiin siinä huoneessa. Huomatkaa, kuinka sujuvasti sujuu valojen päälle laittaa tällä kertaa. Kello on 00:09 ja pääsemme syömään iltaruokaa. Tilasimme vakiopizzamme Hermaan, mutta nykyään ollaan gluteenittomia, niin jouduttiin vaihtaa tuo kebab-kanaan ja sitten Papa Special. Sekin on vanha tuttu. Minäpäs näytän. Ja tää ei nyt on maidotonta nähnytkään. Mähän on vuoden alusta ollut maidottomalla ruokavaliolla, mutta voin sanoa, että en ole huomannut mitään eroa kyllä olossa. Nyt syödään juustoa. Mulla jäi 1 slice pizzaa syömättä ja koitan tonne pieneen jääkaappiin tätä tunkea, mutta enhän minä osaa tällaista askarteluhommaa ollenkaan, mutta onneksi on tommonen muotoilija paikalla, niin hän askarteli tämmöisen näppärän kokoisen. Mä olisin kuvannut sen mielellään, mutta hänellä ei ollut housuja jalassa, niin joudutte nyt tyytyyn tähän lopputuotokseen. Näikkä. Kauppa ei keritty nyt ollenkaan, niin täällä ei ole kuin muutama olunen ja ai. Mahtuuko? Tuolla vähän viisto. Noi. Siellä ottaa. Välipala. Ei mahukkii. Mahtuuko? Noikkä.